Puhelin. Halo? Mä näen sut. Mitä? Mä murhaan sut. Siis mä voisin ottaa tosta uhkailusta poliisille. Mä murhaan sut. Mitä sä haluat? 5 euroa. Miksi just 5 euroa? Mä murhaan sut. Miksi? Sä oot tyhmä. Siis mitä vittua sä haluat? Mä murhaan sut. Joo, okei. Mä soitan poliisille. Mä haluan 5 euroa. Halo? Halo. Joku mies haluu tappaa. Otapas nyt ihan rauhallisesti. Siis etkö sä nyt ymmärrä? Mulla on täällä hätä. Joku uhkailee tappaa mut. Kyllä roskaruoka on parempaa. Mä tuu sinne. Heippa. Voi vittu saatana! Joko taas? Halo? Mä murhaan sut. Siis ei helvetti. Siis vittu jää. Kevät, sä oot saatana murhaa mua. Onko tu tänne, se on 5 euroa. Aka.